Rennosti Mika vaan. Rentuna vaan. Kädet ylhäältä. Marko, älä anna tilaa, kiinni vaan. Marko, kiinni vaan. Leuka alalla. Suojas ylhäällä, Marko. Suojas ylhäällä. Tila pois, Marko. Kädet ylhäällä nyt. Hyvin menee. Suojas ylhäällä, Marko. Marko, keskittyy. Marko, ota klintsi. Marko, klintsi. Marko, ota klintsi. Lyömällä vaan. Naputtele. Alas ylös. Marko, mene perään nyt siitä. Potkusta perään alas. Rento. Älä lähde niitä potkumaan itse hoimaan. Marko, kiinni. Rauhassa, älä lähde jahtaamaan. Pidä paine, älä jahtaa. Marko, kiinni. Suojas ylhäällä. Älä päästä irti. Heti kiinni nyt. Suojas ylös ja kiinni. On aloittavalla niihin alapostiin. Vastaavaa. Hyvä. Alas ylös. Ensimmäinen alas, toinen ylös. Hyvä. No niin, oma peli. Nyt Marko. Anna mennä nyt. 3 minuuttia. Nyt hengität rauhassa. Marko, prässä kädellä, hyvä. Prässä. Prässä kädellä. Päätontti. Älä päästä ylös sitä. Nyt paino päälle siinä. Paino päälle. Kunnon prässä no. Hyvä, hake. Vähän nyrkkii välillä perään sinne, noin, hyvä. Katkara puol Ota toinen käsi haltuun ja sitä nyrkkii, nyt. Älä päästä pois. Nyt Marko vähän lopetuksia siellä. Maltti, hyvä. Ota toinen käsi haltuun, ota toinen käsi pois. Älä päästä, hulkit sisään. Tule. Ai. Hyvä Marko, kiinni nyt. Ja sit vääntää. Tule. Luot, nyt puristaa. Hei! Hyvä.